käy. Oho, katsos, en huomannutkaan teitä. Tosiaan, ravintolapäivä lähestyy. Viini TV-studiolla pusketaan duunia, että huomenna saadaan hyvät mätöt kasaan, hyvät vinkut kasaan. Voidaan itse asiassa ottaa tämmönen sneaky peek, jos kameramies uskaltaa seurata. Tässä on Viini TV:n kuuluisa sohva. Where the action happens. Mennään keittiöön. Täällä meidän kokki Veli-Matti Jälkö tekee duunia. Voit tulla katsoa, täällä löytyy vaikka minkä näköistä härpäkettä, mistä mulla ei ole mitään hajua. Löytyy pilliä, ruisketta, jotain sappijuttuja ja tästä varmaan voi pistää tiputukseen, jos tekee mieli. Viinit löytyy pöydältä. Tosiaan huomenna ravintolapäivä, Viin TV-studio, Helsingin paras viiniravintola. Check it out!